Ylös. Hyvä tyttö, hyvä! Tuossa tuli jotain ihmisiä vastaan. Jotkut ihmiset sanoi, että ne sanoi ihan oikeesti, että ei ne niinku allekirjoita tätä ajatusta, että voitot yksityistetään ja tappiot sosialisoidaan. Mä olin jotenkin aika järkyttynyt. Tuo rahaliikenne voisi liikkua vähän eri lailla tuo raha, mitä tänä päivänä. Raha-asiat täytyisi saada kuntoon koko Suomessa ja Euroopassa. Ensinnäkin pitäisi palauttaa eläkkeet, jotka Lipponen vei silloin laittomasti meiltä, eläkeläiset. Tämä eläkkeiden perusosa. No, mä olen tällä hetkellä yksi niistä 70 000 syrjäytymisuhan alla olevista nuorista, niin mun mielestä mut pitäisi ottaa vähän paremmin näissä koulutus- ja työllistämiskysymyksissä huomioon. Ja Suomessa koko ajan sanotaan, että on tasa-arvoutta, mutta minun mielestä sitä ei ole. Ja maailma sama. Rikas rikastuu ja köyhä köyhyys. Ei mitään muuta. Että poliitikkojenkin on, ja tämän valtarakennon on tietysti mittakaavassa pakko heijastella meidän yleisiä arvoja. Joo. Jos mietit aikaa, jolloin me ruvettiin vaatimaan 10-tuntista työpäivää, tämä nyt vaan esimerkkinä, nehän sanoi, että se on mahdotonta. Ei sellainen voi toteutua. Tämä talousjärjestelmä kaatuu. Koko Suomi mä näen nurin niinku heittämällä. Mutta tiedätkö mitä? Sitten kun ruvettiin vaatii 8-tuntista työpäivää, ne vastasi täsmälleen samoin. Eikö tässä kohtaa pitäisi jo jotkut herätyskellot soida? Ja nyt aletaan vaatii Isot herätyskellot. Haluatko palata liekaan? Voi miten ihanaa. Rahan valtaa hieman hillittäisiin. Kernaasti oikein kovastikin, mutta jos nyt aluksi niin vähän yritettäisiin. Positiivinen ajattelu lisääntyisi. Ei ole niin negatiivista kaikki. Minun mielestäni enemmän keskittyvistä läheisiin ihmisiin ja vähemmän rahaan. Enempi tämmöistä niin kuin ihmiskeskeistä. Eli raha ei voi kaikkea. Porukkahenkiä enemmän ja auttaa toinen toisia enemmän. Eikä ajatella vain omaa napaa. Sanotaan näin. Niin kuin suuren rahan piirittelis ei määräisi tätä tahtia, vaan me ihan oikeesti elettäisiin jonkinlaisessa demokratiassa. Semmoista muutosta varmaan pitäisi tehdä. Se oli aika pelottavaa. Yes. Todellista demokratiaa nyt!